Kaverini kysytään, mitä tuli päähäni. Vastasin, että tuli täitä vähän vaan. Koulutäitä, tosi pahoin näitä. Koulutäitä, täitä koulusta. Kaveri kysyi vaan, miks ne on mulla päässä? Nyt alkoi vielä. Niin. Vastasin, että ne tuli siitä, kun oli lakki väärä. Mulla päässä. Kaverin lakki. Kaveri kysyi, miksi oli väärä lakki. Sanoin, että omani unohtui kotiin. Koulu on paha juttu, sieltä tulee käitä, limasta pillilihaa, jälkiistuntoa, kaikkea huonoa juttua. Pysykää kaukana koulusta. Lihaa limaista. Koulu, luokkaa ihanaa. Stop. Koulu. Stop. Älkää!